Malmista. Tätädädädää. Minä olen Heinäsirkka. Päivää vaan teille kaikille. Oikein hyvää päivää. Kiitos. No niin, oletteko te nyt valmiita? Oletteko valmiita? Mahtavaa, sillä nyt tämä näytelmä alkaa. Siis, olipa kerran. Mikä? Kuningasko? Ei. Arvon yleisö väärin. Olipa kerran puukalikka. Ei kuitenkaan mikään arvokas sellainen kalikka, vaan aivan tavallinen kalikka. Tai oikeammin halko. Sellainen, jolla lämmitetään saunaa tai talvella uunia tai takkaa. Tässä näin. Ja sitten oli Gepetto, kuuluisa puuseppä. Terve vaan kaikille. Mitäs minä tänään oikein keksisin? Halko. Tästähän tulisikin hieno, niin mikä? Pöydänjalka. Pöydänjalka. Tai onko jotain parempia ajatuksia? Ei. Hyvä, sillä pöydänjalkasesta tulee. Aletaanpa hommiin. Ja niin Gepetto alkoi hommiin. Hän sahasi ja veisteli ja porasi ja... Mitäs nyt? Minä sain ajatuksen. Mitä? Minkä ajatuksen? Joko on lakisäteinen kahvitauko? Hei, vaan mitä jos minä teenkin tästä puunuken? Joo, se on hieno ajatus. Tehän olette aina toivoneet omaa lasta. Ai ole? Kyllä. No niin se sitten on. Puunukke tästä tulee. Vai onko jotain muita ideoita? Ei ainuttakaan. Hyvä. Aletaanpa hommiin. Ja niin Gepetto alkoi hommiin. Hän sahasi ja veisteli ja porasi ja... Joko on valmista? Ei vielä. No hän sahasi ja veisteli ja porasi monta tuntia ja viikkokaupalla ja söi vähän pullasta ja teetä ja kinkkusvoileipiä juustolla. Sille viisaasti, että laitetaan se juusto siihen kinkun päälle, niin voi sitten pitää kivasti kiinni, eikä ole tahmaiset tassut sitä kinkurasvasta. Mutta anyways, kunnes kuului! Valmista tuli. Siinä se nyt on. Mitä sanot? Se on upea! Aivan kuin oikea! Mutta miksi sillä ei ole nenää? Mitä? Ei nenää. Ei ole nenua, ei. Kyllä minä sille nenän tein. Minnehän minä sen laitoin? Hei, anteeksi. Onko kukaan nähnyt täällä ylimääräistä nenää? Ei ole. Täällä se on. Mä laitoin sen vahingossa väärälle puolelle. Laitetaanpa tämä nyt toisinpäin. Ota sitä sieltä ja minä otan täällä. Varovasti. Tämä on herkkä tekninen laite. Kas näin. Ja nyt. Se on upea! Mutta... mitenkäs se liikkuu siinä, kun ei ole minkälaisia naruja? Ei tietenkään. Sehän toimii patterein. Virta päälle, naks. Ja sitä ohjataan äänikomennolla. Katsoppa sitä näin. Nosta oikea käsi ylös. Väärä käsi. Laske vaan alas. Niin, mutta käsi kuitenkin. Kokeillaan jotain muuta. Nouse varpaille seisomaan. Ei, laske alas. Nouse varpaille seisomaan. Ei toimi. Siitä on varmaan patterit lopussa. Ja minä kun niin toivoin, että se toimisi. Nimenkin olin jo keksinyt. Pinokkio. Pinokkio.
Silloin ilmassa lentävä haltijatar sattui paikalle. Ja hän sääli vanhaa puusettää. Voi raukkaa. Ja hän heilautti taikasauvaansa. Ja siinä samassa Pinokkio heräsi henkiin ja nousi pystyyn ihan itse. Isä! Pinokkio! Sinä elät! Niin, se on minun hattu. Pinokkio! Hei Pinokkio! Pinokio, annahan se takaisin. Anna hattu. Anna hattu. Siinä. Pinokio. Pinokio seis. Pinokio. Pinokio. Liivatun kakara. Pinokio. Pinokio seis. Pysähdy. Tätän! Oi anteeksi. Kuka se sinä olet? Minä olen vartija. Kuka se sinä olet? Pinokio. Päivää, Pinokkio. Mitäs täällä tapahtuu? Ei mitään. Mitä sinä täällä teet? Minä vartioin. Mitä? Aarrettako? Hei, vaan hauskuus. Hauskuutta. Miten sellaista vartioidaan? Minä tarkkailen ihmisiä. Jos jollakin on liian hauskaa, minä puutun asiaan. Eihän teillä ole liian hauskaa. Ei tietenkään. Kiusasiko tuo mies sinua? No itse asiassa kyllä joo vähän kiusaa. Mitä? Aha! Mennäänkö vankilaan selvittelemään tämä asia? Mutta en minä ole tehnyt mitään. Sitä pahempi kyllä. Tuossa iässä olisi pitänyt ehtiä tehdä vaikka mitä. Mennään tästä. Mutta... Ja niin vartija vei Gepettoparan vankilaan ja Pinokkio palasi yksin takaisin kotiinsa. Tehdäänpä Pinokkiolle pieni pila, kaikki ihan hys. Mikä se oli? Onko täällä joku? Minä vain! No kuka se sinä oot? Minä olen puhuva Sirkka ja olen asunut tässä talossa ainakin 100 vuotta. Tai 1000! Vai niin? Täällä asun nyt minä. Ja jos tahdot tehdä minulle mieleksi, niin häivyt täältä saman tien, ennen kuin on liian myöhäistä. Ja. Enpäs taida häipyä ennen kuin olen kertonut sinulle muutaman jutun. No anna tulla sitten. Voi niitä lapsia, jotka eivät kuuntele tai tottele vanhempiansa, sillä heillä ei ole onnea tässä maassa. Ja ennen pitkään he saavat katkerasti katua tekojansa. Joopa joo, laula mitä laulat. Mutta sen minä tiedän, että minä en ole niin kuin nuo muut, vaan aion livahtaa saman tien tieheni heti kun voi. Minä en halua mennä kouluun, vaan juosta ulkona siellä täällä, vaikka perhosten perässä, tai kiipeillä vaikka puissa. Se vasta on elämä. Voi sinua raukkaa! Etkö tiedä, että jos teet niin, sinusta tulee isona aikamoinen aasi, ja kaikki pitävät sinua pilkkanaan. Ja sitä paitsi, jos sinua ei huvita mennä kouluun, niin miten voit koskaan oppia mitään oikeaa ammattia? Kaikista maailman ammateista vain yksi on minulle mieluissa. Tahdotko, että minä kerron sen sinulle? Ja mikähän se on? Se, missä minä saan syödä, juoda, nukkua, huvitella ja aamusta iltaa viettää joutilaan elämää. Siis työtön. Oi sinua, poika parkaa, missä olet pääsi palelluttanut. Minä säälin sinua. Miksi? Siksi, että kaikki tuollaisesta ammatista haaveilevat päättävät päivänsä joko vankilassa tai sairaushuoneella. Voi Pinokkio parka, kyllä sinun pääsi on tosiaankin puuta. Vai niin?
että on liian iso. Iso mihin? Aha. Joo, tämä. Ei, kyllä. Ja hutinakkasit. Vihdoin minä saan tehdä mitä minä haluan. Ja mitähän minä haluan? Syödä. Minulla on niin kamalan nälkä, että sitä voisi leikata kyllä veitsellä. Mutta kyllä minä veitsellä mieluummin leikkaisin leipää. Katsotaan mitä täältä löytyy. Ei mitään. Oh, entä tää? Wow. Entä ei? Ei tätä Se jalkapallo. Ei. Tää on vähän piikkäs, ei. Ei yhtikäs mitään. Minä olen tainnut syntyä köyhään perheeseen. Oh, miten kamala tauti nälkä onkaan. Mutta hei, mikä tämä on? Kananmuna. Tämä minä syön. Mutta miten? Keitänkö vai paistanko? Vai paistanko vai keitänkö? Miten kamala pulma? Ei, minä syön tämän raakana. Joo, ja sitten vaan. Oi, minä koko pieni kipu. Oi kiitos Pinokio. Oi suuri maailma, mitkä mahdollisuudet. Minusta tulee näyttelijä. Oi estraadien kuuluisa näyttelijäthän. Oi kiitos Pinokio, kiitos sen näkemiin. Kuuluisuus kutsuu. Sanoi tipu ja lensi tiehen. Se taisi olla niitä vapaan kananmunia. Mitä minä nyt teen? Se ärsyttävä Sirkka oli oikeassa. Jos minä en olisi karannut kotoa, minä en olisi nälkään kuolemassa. Alo, onko täällä ketään? Minulla on kamalan nälkä, eikä minulla ole ruokaa, eikä kukaan anna minulle ruokaa. Minä en jaksa kävellä täällä. Mitä sinä onneton huuat siellä keskellä yötä? Täällä yritetään nukkua. Anteeksi herra rouva, mutta olisikohan teillä palanen leipää? Voi leipää. No, odota vähän. Minä tulen aivan paikalla takaisin. Ruokaa, joku antaa ruokaa. Mä saan leipää. Nonni, asetun nyt siihen ikkuna alle, niin minä pudotan sinulle vähän ruokaa. Toisinpäin. Jee, ruokaa. Siinä sinulle! Hyvää yötä! Ennen kaikkea oli niin paremmin rauhallista. Kiitos herra rouva. Palelee. Kylmä vesi. Ja niin Pinokkio palasi märkänä ja kylmissään takaisin kotiinsa. Ja hän käpertyi heti lämpimään peiton alle. Oi. Ja nukahti saman tien